Pöö! Kattokaa. Joku syntinen on täällä sotkenut. Hitto vie tollasen paperin. Täytyy kerää joku kerta pois, kun tästä nyt menee. Joo. Syntiset ihmiset. Joo, ei tässä mitään ihmeellistä oo kyllä. Sanotaanko näin, että tää videoharrastus ihan mukava ja tällainen pitkäaikainen juttu ollut, mutta tässä on aina tämmönen hassu lainalaisuus ollut viime vuosina, että vaikka sitä juttua tulisi kuvattua, niin se on aina hyvin vaikea saada tuo etenemään tuonne nettiin, vaikkei se mikään ihmeellinen työntekoprosessi olekaan. Ja sittenhän tämä tilanne luultavasti aina sillä korjaantuu, kun tarpeeksi kauan on kerätty tätä materiaalia joltain määrä ajalta. Yleensä se 2-3-4 viikkoa on sellainen sopiva aika, milloin vielä viittii asioita editoida. Mutta nyt ollaan taas siinä tilanteessa, jossa 2 kuukautta on se väli, eli kesällä se alkoi, silloin se paska osui tuulettimeen, se oli jo kesäloma alusta hyvin tuollaista myöhäistä ja se sitten vain siinä eteni. Ja tosiaan hyvin paljonhan tässä on taas kaikkea tapahtunut ihan elämän asioita, mutta siitä Trumpin vierailusta alkaen on oikeastaan pääsääntöisesti videot laittamatta. Siellä olin katsomassa ja selostin veikeään tyyliin ja sitten sekään ei tullut silloin, vaikka sillä olisi voinut saada jopa näyttökertoja. Mutta tässähän tämä elämä on mennyt taas. Sienessä on käyty suhteellisen vähän. Nyt 2 viikkoa mennyt, kun viimeksi on täällä kotiseudulla päässyt sieneen ja syynä on se, että oli viime viikolla 4 päivää kipeä jo toista kertaa tänä vuonna sairasloman kourissa, niin sitten ei nyt tullut käytyä kipeänä eikä ihan muutenkaan niin paljon. Tosiaan agendahan on ollut vähän sellainen, että niin kuin huomenna tuhannet muutkin nuoret, niin itsekin osallistun noihin ylioppilastutkintolautakunnan piknikpitoihin. Huomenna yhteiskuntaopin parissa ja viikon kuluttua sitten historian ainereaalin parissa. Tosiaan olen kyllä lukenut tavattoman paljon ja huomennahan se sitten punnitaan, että onko tämä minun markkinatalouden tehokkuusideologian vastainen lukutekniikkani, missä pääpaino on ihan raa'alla lukemisella, ei niinkään mitään hienoja muistiinpanoja ole tai muita. Huomenna sitten siis punnitaan, että onko sinne nuppiin jäänyt mitään vai ei. Kyllä mä väittäisin, että tosiaan 4 kurssia yhteiskuntaoppia lukiossa ja lakitiedon niistä luin kerran läpi sen kirjan, joka on aika vittumainen, luettava. Enkä sitä kurssia vetänyt aikanaan 7 arvosanaa paremmin, joten se nyt muutenkin oli vähän, että niitä juttuja en rupea opettelemaan enää tässä vaiheessa. Ja ei muutenkaan niin suurta motivaatiota ja toisaalta tämä on myös tällainen vastaustekninen asia, että siihen on ihan E-tasoisia koevastauksia tehty sivuuttamalla sitten nämä lakitiedon tehtävät, kun on muut kurssit ollut vahvoilla. Että siinä kun saa itse valita vaihtoehdoista, niin voi sitten kukin valita mieleiset tehtävät. Joten joo. Ja sitten nämä 3 muuta kirjaa olen nyt 2 otteeseen lukenut kesälomalla. Oikeastaan ekan kerran, kuin myös historian on laita ja nyt sitten syksyllä toista kertaa. Ja sellaista se on. Se ottaa tietysti kyllä aikaa, saa aika paljon, että niin, en mä sitten tiedä, hyödynkö mä siitä mitään. Lähinnä se, että on mun mielestä asiat kivempi hoitaa hyvin kuin huonosti. Elämässä tulee niin paljon sitä, että saa todeta sen oman kyvyttömyytensä kontrolloida itseään, että olisi se mun mielestä aika miestä syövää aloittaa vaikka edellisenä iltana lukemaan, niin kuin monet suorastaan ylpeillen kertovat sitten tehneensä, joka ei ehkä minusta ole niin kuin semmoinen ylpeyden aihe. Mutta joo, huomenna sitten monia muitakin reaaliaineita ja muutenkin tietysti kirjoituksia näin syksyaikaan. Ja mä ajattelin, että sitä voisi sitä kesän sumaa purkaa, videosumaa, mutta ehkä me aletaan tässä sitten taas uusia videoita
aikaahan tässä on ollut ajattelulle, niin kuin tällaisille yhteiskunnallisille pohdinnoille, vaikka maailman tulevaisuudesta tai seuraavasta talouskriisistä tai meidän aikakautemme lainalaisuuksista ja kaikkea muuta tällaista mukavaa. Että on kyllä kaikkia asioita, mitä voisi hyvin paasata teille. Ja väitän jopa, että nyt te on ehkä enemmän sellainen henkisyyden vaihe, kypsyys kuitenkin saavutettu jo vähitellen, että ehkä semmoinen objektiivisuus voisi enemmän olla jo. Tässä huomaa tämä oma ikääntymisen, että jo nyt jos katsoo tai pari vuotta vanhaa maailmanlopun paasausvideota, niin sitä itsekin katsoo ehkä vähän silleen, että Mutta joo, mitä nyt puhe on tämän mun videotuotannon tällaisesta olemuksesta, niin se on muuten suppilovahveroita ja tuossa on kangasrouskuja. Minähän ensi viikolla tulen täyteen ikään ja siihen mennessä nautiskelen tällaisesta epävirallisesta ja itse lanseeraamastani kunniasta. Eli vlogit.fi-sivulla katsoessani olen tehnyt tällaisen havainnon, että alaikäisistä suomi-tubettajista, niin mulla taitaa olla kaikista eniten videoita tämä joku noin 700. Ja varmaan ollut aika pitkään sitten tämä tilanne ja olen sitä ylpeydellä tätä viittaa ennätyksestä kantanut ja kannan ylpeydellä tämän jäljellä olevan viikon, jolloin sitten siirryn niihin täysi-ikäisten joukkoon ja siellä sitten minulla ei enää mestareihin, niiloihin ja paseihin ole videomäärässä mitään sanottavaa, mutta mua nyt ei sinänsä tää YouTube-homma siinä mielessä kiinnostaa, että mä en niinku YouTubesta mitään tubettajia enää oikeastaan vuoteen pari ole kattelut paljon yhtään ja lähinnä jotain musiikkilevyjä ja muita videoita tulee katsottua, mutta mä en sille ole kyllä tubettajia seurannut pari vuoteen oikein yhtään ja mun mielestä muutenkin tuollainen kaikki tube-perheajattelu ja kaikki tollanen saatanan lässytys niin on ihan vierasta. Tämähän on tällainen niinku tällainen kuitenkin kansantieteellinen aineisto tää mun YouTube-kanava, että hyvin harvasta ihmisestä on tällaista sekä niinku fysiologista että niinku myös henkistä ja niinku aatteellista kasvua pystyy niinku seuraamaan näin hyvin, että myös samalla kun tulee täysi-ikä, niin siitä sitten silloin tulee myös heti 4 vuotta ikäistä videosta. Ja jos tämän 20-tolkkia hernekeittoa videon nyt katsoo, niin kyllähän siinä tiettyä kehitystä on tapahtunut hyvin monella eri osa-alueella, että tää on niinku mä melkein väittäisin, että joskus tulevaisuudessa joku tutkija voisi katsella mun videoita ja analysoida, millä sitä elämä on ollut joskus muinoin, mutta tietysti tää mun elämän tapa ja arvot ei ehkä ole ihan edusta sellaista niinku keskivertoihmistä ja ei ole sellaisenaan hyvä otos edustamaan meidän aikakautta. Tietysti eihän kukaan yksittäinen ihminen edusta mitään muuta kuin yksilöllisyyttä, että saatana lentokone. Meillä yksi filosofian opettaja sanoi koulussa, että hänen mielestään maailman toiseksi iso virhe on ollut ilmastonmuutoksen järjestämisen lisäksi tämä, että kun psykiatrian alalla on kehitetty tällainen normittamisjärjestelmä, missä on luotu jonkunlainen raami sille, mikä on normaali ihmisyys ja normaalin ihmisen piirteet ja toiminta. Ja täytyy sanoa, että siinä oli kyllä ihan viisas ajatus, koska eihän ihmisestä ei voi todella mitään geneeristä perustyyppiä sanoa, kun kaikissa on aina jotain nyansseja, mitkä sotii sitä vastaan. Joo. Mutta siis tässä nyt ei ole mitään. Mä oon joka viikonloppu ollut jossakin mökillä pari viikonloppua. Sitten on ollut yhdellä Nuva-leirillä Myllykoskella. Nyt ei voida puhua suurista ja mammasta enää, mutta suurilla olen ollut viikonloppua. Ja mitäs muuta. Niin, itse mökillä on ollut jo tässä 3 kertaa. Ja sitten hautajaisviikonloppu oli heti siinä elokuussa. Ja tosiaan kesältä vielä sitä mamman kuolemaan liittyen esimerkiksi hänen sielun kellojensa soittoon taltioitu. Hautajaisista on jotakin ja sitten itse hautapaikalta on myös videota. Ja no nyt on hautakivi jo valmis, juuri viime viikolla valmistui ja vietiin se paikalleen. Elikkä on tähän nyt mamman kuolemaankin liittyviä asioita edelleen. Ja no tämähän nyt on ollut tietysti aika niin kuin tärkeä asia, toki ensimmäinen tällainen läheisen menetys elämässä ja
tietysti aika surullinen tapaus, niin kuin yleensäkin ihmisen kuolema. Mutta tätä on nyt niin kuin tässä ehditty prosessoida ja käsitellä ja ymmärtää tietenkin asian todelliset laidat. Ja sinänsä ei ole sen kanssa kyllä mitään kipuiluja. Että jos joku ihmettelee, että miksi tämä videohomma on nyt taas vähän levinnyt, niin kyseessä ei ole mikään, että olisin kotona itkemässä maailman julmuutta sen takia, kun 93-vuotias siirtyy seuraavaan olotilaan. Että kyllä se niin kuin aina tuo biologia ja elämän vääjäämätön niin kuin kulku niin kuin ovat ymmärrettäviä niin kuin seikkoja, joita sitten aina miettii. Että näinhän se on, että kaikessa niin kuin ikävyydessä niin eihän sitä niin kuin kenenkään elämäntaipale ikuinen niin kuin täällä ole. Ja tosiaan 93-vuotias on jo monin mittarein jatkoajalla, että sinänsä kyllähän tämän hyväksyy. Se on eri asia, jos nuori ihminen kuolee, niin sitten voi sanoa, että ei tavallaan hyväksy sitä tapahtunutta. Ja silloinhan se on myös niin kuin perusteltua, että on sellainen olo, että ei vaan voi hyväksyä sitä, että näin on käynyt. Mutta joka tapauksessa ei tässä ole mitään kaksista. Ruokaa laitetaan, sieniä käydään katselemassa, musiikkia kuunnellaan, musiikkia tehdään. Nyt saatetaan tehdä jopa vähän proosaakin. Ja ei tää elämä nyt mitenkään nyt tästä on mihinkään muuttunut oikeastaan. Olen ihan tasapainoinen ihminen. Tai yhtä tasapainoinen kuin ennenkin, eli tällainen. Ja ei ole mitään uusia suuria muutoksia ollut nyt. Kirjoja olen lukenut tässä edelleen viikkotahtia. Nyt on ajatus kyllä, kun nämä kirjoitukset päästään, niin sitten ehkä enemmän aatteellisia kirjoja lukea. Ihan mielenkiinnosta. Oikeasti niin kuin kaikenlaisia myös tietokirjoja ja siis ihan oikeasti niin kuin monenlaisia niin kuin utopistisia kirjoja on niin kuin sellaisia, mitä ajattelee, että olisi mielenkiintoista lukea ihan oman ajattelun kannalta täysin niin kuin ilman mitään hurskastelua tai sellaista aatteen paloa. Eli nyt digitaalisesti juuri Piotr Kropotkinin Leivän valloitusta on lukenut tällaista 100 vuotta vanhaa venäläistä anarkokommunistista teosta. Ihan mielenkiinnosta näihin niin kuin ajatuksiin maailmasta ja ehkä sellaista niin kuin itsensä kehittämistä tässä täytyy jatkaa, mutta ehkä mun täytyy sitten näitä mun ajatuksia kaikesta tuoda vähän laajemmin esille taas, että nyt on ehkä sellaisten videoiden puolesta ollutkin vähän hiljaisempaa. Ja on tässä syytä todeta, että koska eduskuntavaalit on ensi keväänä, niin kyllähän mä oon miettinyt tässä, että eihän tässä kannata säästellä rajallisessa elämässä senkään kanssa. Ja olen kyllä vakaasti harkitsemassa tässä paraikaa. En ole mitään niin kuin sitovaa päätöstä tehnyt, en kenenkään kanssa, mutta että omaa listaa olen suunnitellut lähteväni tekemään, koska tiedostan, että näkemykseni eivät saavuta oikein minkäänlaista koherenssia minkään puolueen kanssa. En halua, että sanomisillani ajan muita ihmisiä hankaluuksiin ja vastuuseen, vaan miellyttävällä sellaisella omaehtoisella ja itselle rehellisellä vapaudella saisin vetää juuri niin ristiriitaisen ja kaikkia nykyisiä arvorakennelmia vastaan sotivan niin kuin tällaisen ideologisen hyökkäyksen puoluepolitiikan sieltä taustalta kohti vallan kahvaa ja ikuista onnen valtakuntaa. Ja ehkä voisin sanoa, että sellainen ajatus on ollut, että kun mä lähtisin mahdollisesti tekemään tätä vaalikampanjaa, niin 30% vitsillä ja trollina ja vähän niin kuin sellaisella tyylillä, millä Veltto Virtanen oli presidenttiehdokkaana 90-luvulla, mutta 70% kuitenkin tosissaan. Ja no, uudella maalla, kuten olen elänyt tässä jo elämäni tähänkin saakka, niin
ehdolla uudella maalla ja 100 ihmistähän tarvitaan tuohon valitsijayhdistykseen ja se ei tuota minulle harmaita hiuksia. Mutta tää on nyt tällainen raaka ajatus vasta. Mullahan on ajatuksia siis paljon, mitä tää vaalikampanja ja mun päänäkemykset olisi, mitä mä lähtisin ajamaan eduskunnassa ja eduskuntavaaleissa. Tiedostan äärettömän hyvin, että mitättömän pienet on mahdollisuudet varsinkin omalta listalta päästä läpi, mutta tietenkään tällaisena nuorena tekijänä, varsinkin näin vaikutusvaltaisella vaalipiirillä kuin Uudellamaalla, niin ei ole mitään saumaa päästä mihinkään eduskuntapuolueen ehdokkaaseen. Kyllä siinä täytyy olla jonkunlaista luottamustointa ja kokemusta vaikka kunnallistasolta. Ja en halua muutenkaan näihin nykyisiin puolueihin hirveästi lähteä. Ehkä jonnekin SKP:hen ja tällaisiin pikkupuolueisiin pääsis, mutta sitten taas siellä mua sitoo ne samat tällaiset liturgiat ja muutenkin mä en niin kuin myöskään niihin mihinkään ehkä sitoudu arvoiltani niin voimakkaasti mihinkään pienpuolueeseen. Että sellainen oma kampanja, koska tiedostan tämän realismin tässä, niin saisin varmasti huomiota median tasolla ja ihmisten mielissä enemmän, jos olisin omalta listalta, koska se on paljon ihmeellisempi asia. Nuori ehdokas on muutenkin Suomessa hyvin, hyvin erikoista, mutta varsinkin jos nuori ehdokas on omalta listalta, niin väitän, että joku siitä saattaisi jopa mediassa kiinnostua. Ja tosiaan, koska politiikkahan on semmoinen niin kuin ikuinen juttu, niin tässähän minä vain sitten rakentaisin tavallaan jonkunlaista niin kuin tunnettavuutta ja saisin turpaani esille sen verran, että sitten seuraavissa vaaleissa taas olisi jo vähän enemmän sitä mahdollisuutta menestyä. Ja totta kai mikä on aina tärkeää, että sitten kun mulla olisi tällainen erikoinen lähtöasema, eli niin kuin ikäni puolesta olisin niin kuin kummajainen ja sen lisäksi näkemykseni voisivat olla hassuja, niin on ilmeistä, että joku voisi kiinnostua, joku media, ja ehkä mun ajatukset sitten saisivat sitä kautta just sitä tarvittavaa näkyvyyttä niin kuin mediassa ihan ilman mitään erikoista kampanjaa tai sellaista rahallista panostusta ynnä muuta itsensä esille tyrkyttämistä. Mutta joo, sellaisia suunnitelmia elämässä. Ne eivät siis ole mitään valmiita ratkaisuja, mutta niitä on tässä huvikseen ollut aikaa iltaisin mietiskellä. Ja se olisi sitten sellainen, se olisi se kaikki ainutkertaisuus ja koko konsepti olisi niin hassu, että se varmasti saisi sitä näkyvyyttä. Ja tosiaan avoimin mielin, vaikkei välttämättä pääsiskään, niin kyllähän se kokemusten plakkarissa jälleen kerran olisi hyvä lisä sitten minulle. Mutta joo, tällaista tapahtuu elämässä. Elikkä kaikille vaan ylioppilaaksi tähtääville onnea ja menestystä piknikkeihinne ja kaikkea hyvää heille sinne. Ja tässä vaiheessa nyt tietysti on vähän myöhäistä, mutta kyllähän se varmasti se sen hetkinen mielentila ja virkeys on niin oleellinen osa, että sitä ei voi liioin painottaa sitä täysmittaisen, täyspainoisen ravinnon ja unen ja levon merkitystä. Että itsehän nyt tänään vielä selasin noin 3 kirjaa läpi ja luin sieltä täältä juttuja, mitkä ei ole vielä täysin sataselviä, ja otsikot pari tuntia ja katsoin toki, koska ajankohtaisuus aina palkitaan yhteiskuntaopissa, niin kyselytunnin niin kuin 2 aiempanakin torstaina ja sitä rataa sitten hoidin asiat nyt siihen kuntoon, että tuossa 4:50, kun olin vielä lopuksi tällaiseksi niin kuin, että saan vähän näkemyksiä myös laajemmalti ja tavallaan kyseisen oppiaineen opetussuunnitelman ulkopuolelta, niin yhteiskuntafilosofian, niin kuin siis filosofian lukiokirjaa vielä selasin ihan vähän myös, koska sieltä voi saada tosi paljon sellaista, mitä voi sitten hyödyntää yhteiskuntaopissa, koska niissä nyt on tiettyä yhteneväisyyttä sitten aiheessa. Tuolla muuten, mä itse asiassa kävelin tästä kerran, tuolla on noita vanhoja kehnäsieniä, mä en ole ikinä kerännyt kehnäsientä. Mä oon joskus nähnyt niitä, mutta en oo raaskinut poimia. Ja ehkä se on jonkunlainen elämässä semmonen suunta,
mihin tässä on lähettävä, että jos sitä jonkun uuden sienen vaikka tänä syksynä vielä ottaisi haltuun. Tässä aina näiden samojen vahveroiden kanssa on tullut pyörittyä, niin tuohan nyt ei huonoa tekisi. Tattejahan mä keräsin tuossa yksi kertaa sitten, kun mä jätin ne mökille kuivumaan, niin voi vittu, ne ehtivät homehtua sitten siellä saunan lauteella ollessaan, niin se oli sitten aika traagista paskaa. Mutta syksyhän tulee silloin, kun suppilovahverot täällä kasvaa, ja näin ollen niin voidaan puhua kyllä jo syksystä. Ja no itse asiassa terminen syksy ei taida vielä olla alkanut, kun on niin lämpimiä päiviä ollut meillä. Kasvimaa voi muuten kanssa oikein mainiosti. Sieltä on nyt hyvin, hyvin saatu satua. Tomaatit keräsin viime viikonloppuna pois. Niitä tuli semmoinen 10 kiloa ehkä. Vähän vajaa raakoja. Aha, siellä on torvisieni, niin otetaan se matkaan. Jätin kuivumaan, ei kun anteeksi, kypsymään. Nyt vihreät tomaatit, ne on tuolla meillä kotona sisällä. Ja odotamme sitten syntyväksi niistä sitten kypsiä keltaisia, oransseja, punaisia tomaatteja. Ja porkkanat on kasvanut hyvin, ne nostetaan tässä tulevien viikkojen aikana. Ja tämän lisäksi, mitähän muuta on kasvanut, lehtikaalia on tullut, parsakaalia on tullut erittäin paljon kerättyä. Mitähän muuta vielä? No ei siinä. Noin pensaspavut on kasvanut erittäin hyvin. Mä hyvin huonosti olen hoitanut niitä, en kitkenyt melkein ollenkaan. Ja se on vaan aggressiivisesti kasvanut. Ja pensaspapuja on muuten kerätty ihan pirusti, kun ajattelee vielä, että mä täysin laiminlöin niiden hoidon. Siinäkin on vanhoja kehnäsiä, niin olisi kiva löytää semmoinen uusikin. Mutta joo, sellaisia asioita on nytten. Kasvimaa hommia, ja aina se masentaa syksyllä, kun on niin laiska ollut kesällä kitkeä. Mutta tänä vuonna on silleen ihan siedettävä tilanne. Tämä on ollut erittäin hyvä kesä kaikkine kuivuuksineen, ja kun on vähän jaksanut vettä kantaa, niin se on kyllä sitten palkinnut. Mutta joo, tässä mä nyt rauhassa kävelen ja vietän mukavaa iltaa, laitan itselleni vähän apetta sekä täksi illaksi että sitten huomiseksi evääksi, koska kyllä hyvä ruoka ja parempi mieli, niin ne ei ole mitään turhia ja kevyitä fraaseja. Ja tässä nyt hengittelen ilmaa. On oikeastaan niin kuin jokaisena hetkenä aiemminkin elämänä, lukuun ottamatta sukeltamista, jossa olenkin muuten ollut ihan hyvä 25 metrinen allas, on näin maallikko sukeltajanakin mennyt apuvälineitä, jos ei uimahousuja, eli näitä siveyssuojia sekä sitten uimalaseja lasketa. Mutta ilmaa hengittelen, että aivoissa on sellainen hyvä plastinen kyky huomenna sitten kaivaa sitä tietoa sieltä niin, että Sigmund Freudkin huomaisi, että nyt on superegoa vähän tapettu ja otettu sieltä jostain syvyydestä, surrealistisesta ihmismielen sopukoista jotain todellista, sitä oikeaa pyhyyttä ja yhteneväisyyttä ja tietoa laajan todellisuuden kanssa. Etsitty niiden ihmisen ja maailmankaikkeuden väliltä sellaista sopivaa koherenssia. Tosiaan, en tiedä vielä mitä haluan elämältä tehdä vai haluanko elämältä paljon yhtään mitään, mutta ehkä filosofian opiskelu voisi olla yksi vaihtoehto, joka kuulostaa ihan meemiltä jutulta, mutta itse olen sen kanssa kuitenkin 70% vakavissaan, mutta sentään 30% vitsillä, mutta ei se huono vaihtoehto ole. Mulla olisi siinä kyllä mielenkiintoa ja kykyä. Ja nimenomaan käytännöllisen filosofian puolelta, niin voisi jopa väittää, että se ei ole mikään hukkakoulutus, että maailma kuitenkin muuttuu jatkuvasti ja aina tarvii omat huuhaa-humanistinsa sitten sitä kauhistelemaan. Ja tottahan nyt filosofina on laaja mahdollisuus tehdä vaikka toimittajan tai kustantajan töitä tai kirjailijan uraa luoda tai tutkia jotain siihen liittyvää tai tutkia jotain vähemmän siihen liittyvää. Te historia ja yhteiskuntatieteet on sitten kanssa sellaisia vaihtoehtoja. Ja ne nyt tässä näkyy lukio-opinnoissakin sitten painopisteenä. Mutta se on sitten keväällä se, ja ensin pitää englannista ja ruotsista selvitä. Ja ei nyt puhuta siitä enempää, ne ovat sitten sen ajan itkut. Nyt me etsimme ihmiset sieniä. Tämä on vuoden parhainta aikaa. Menkää metsään. No niin,
siellä illan mössöt ja valkopippuria on, mustapippuria on ja oregaanoa ja basilikaanoa on ja paprikajauhetta ja itse ainesosina siellä on vähän kantarellia ja torvisiäntä, mitä löytyy tuolta kävellessä. Sitten on valkosipulia ja sipulia, niin kuin kaikissa ruuissa, yksi chili, aji benito tuolta meikäläisen kasvihuoneesta. Sitten meikäläisen kasvimaalta vähän parsakaalia ja lehtikaalia sekä yksi kesäkurpitsa ja sitten kaupan tätiltä kukkakaalia. Ja rypsyöljy on meillä tässä ollut niin kuin öljynä ja sitten suolaa. Nyt on hyvin mennyt puoli astiaa melkein oli tai enemmänkin tätä möniää. Hyvin mennyt kasaan nämä vetiset kaalikasvit ja varsinkin tuo kesäkurpitsa ja sienet myös vetisiä paskoja. Nyt laitetaan nämä pari kaurakermaa tänne, kotimaista tekoa ja vettä ja vehnäjauhoa vähän sen ja sitten on sitruunan mehua ja soijakastiketta tilkka lopussa, millä sitten teemme siihen eleganttia makua ja siinähän meillä on sitten keittoa kerrassaan, ei se sen kaksisempaa ole.